vasen. Tosi hidas risteys. Mene. Ja oikein vasen täys 8. Lyhyt oikein K sisältä suppuu jarru 6. Oikein serpo takaviisto. Ja vasen loiva 110. Vasen tosi hidas, mene sisältä, aja ja aukee. 7. Pikkunyppy 2. Pitkä vasen nopee, aukee 180. Huomio, varo. Vasen nopee, liukas jarru 3. Pitkä oikein, tosi hidas, tiukka, mutaa. Pidä. Ja lyhyt vasen hidas jarru. Oikein tosi hidas, tiukka, penkka sisällä. 3. Vasen eri 5.